Joo, nyt on sitten kaikki hommat tehty tältä päivältä ja mitäs kello nyt on? Kello on, näkyykö se tuossa? Kello on, tulee 5:05 ja mä oon kotimatkalla, mä näin tää vihreä kauppa. Mä en ikinä nähnyt, että tää parkkilotti on näin tyhjä, ettei täällä ole paljon mitään autoja ja on lauantai-ilta. Ihan on tyhjää ja mä ajattelin, mä pysähdin tässä ottaa jotain ruokaa. Mä oon tänään käynyt 3 paikassa. 2 oli semmoista pikkuhommaa, mutta 1 oli iso, koko semmoisen omakotitalon niin kuin yläkerta. Uudet siprakat, maalata kaikki, 2 makuuhuonetta siellä käytävät. Raput, uudet lämineitit, kaikki pitää uusia tehdä, trimmit, uudet ovet. Siinä on paljon hommaa. Joo, mä otin täällä täällä on nyt vähän huono valo, mutta mä otin tämmösen chickenin tässä. Tää on tämmönen skinny chickeni. Ontario Farmilta. Tää oli niin kuuma toi pohja, että mä poltin melkein tassuni. Joo, mennään syömään. Mä en tiedä, ei mulla oikein mitään tän kanssa, mutta tehdään vähän perunoita, vetetään mikrouuniin tai jotakin. Joo, tommonen skinny chickeni, mitä tää maksoi muuten? $8, 7.99, et ei se nyt paha on, mutta ei tää kyllä tosiaan mikään iso on, mutta en mä meinaa sitä viikkoa syödä tätä yhtä chickenia, niin tää on kyllä ihan riittävä. Joo, tommonen. Siinä on tän päivän ruoka, koska heti kun nyt taas nämä helteet tuli, niin siihen loppui se hellan toiminta ja ruuanteko ja kaikki muukin, että vaikka en mä kyllä ole mitään hakenutkaan paljon viime aikoina, enkä tuu hakee, mutta silloin tällöin ehkä pitää jotain ottaa, jos kello on paljon eikä ehdi tehdä, mutta kattokaa tätä ilmaa. Tuolla menee muuten, korkealla menee lentokone. Se menee varmaan Torontoon, kun se menee tonne päin. Tulee varmaan Vancouverista. Tuleekohan susi? Ei se tässä toi kone näy, se on niin korkealla, enkä mä viitti zoomata, mutta... Joo, on tosiaan hieno ilma, mitä mä teen, takki päällä, mä en tiedä, ei sitä tarvita enää. Ei kellään muillakaan oikeastaan ole enää takkia. En tiedä mitä lämpö on, mutta kun toi aurinko on täällä niin korkealla, kun tää on sen verran etelämmässä, niin se polttaa helposti kuuma. Vaikea ilma olisi, niin kyllä tää varmaan 20 on. Joo, mä lähden nyt tässä syömään ja tosiaan hieno kesäinen ilma. Mut kaikki mun työt, mitä mä nyt sain, ne on kaikki sisähommia. Et olis nyt voinut olla vähän jotain ulkohommia, mut ei se nyt haittaa, kunhan jotain hommia tässä on. Niin. Ja se ei jotain tekemään. Joo, tosi on tyhjää ja hiljasta täällä. Ei ole paljon mitään eloa lauantai-iltana ruokakaupassa. Joo, mennään syömään chickenia tuossa. Mä vielä pysähdyin tässä matkalla kattoon, että jos täällä on noin jäät lähtenyt. Tuossa pikkusen näkyy tuommoista, ihan pinnassa tuommoista jäätä tai mikä se on. Ei se kyllä paksua jäätä, se on siinä varmaan pari päivää huomenna jo pois, kun näin lämmin on. Joo, laivakanava on ihan auki tuolla. Se on ollutkin kyllä jo vähän aikaa, että siinä on laivaliikennettä. Niille, jotka ei tiedä, niin toi mikä tuo toisella puolella näkyy, niin se on Yhdysvallat. Se on Michiganin osavaltiota. Et se on noin lähellä tossa, eikä tossa ole mitään. Se on Trumpin valtakuntaa. Trump on kuningas. Joo, siellä on Trumpin valtakunta tossa. Ihan toisella puolella. Tuolla kaukaa näkyy toi silta tuolla, mikä menee tästä tonne. Menee Amerikan puolelle toi silta. Täällä ei ole vielä mitään boutteja tuotu tänne satamaan. Satamaan, kun tämmöiseen pieneen laituriin. Eihän täällä mitään laivoja tule tähän. Muutama venepaikka tässä on. Joo, tuolla on muuten joku sorsakin. Tai mikä se on, hanhi. Nekin on herännyt. Joo, nyt paistaa aurinko suoraan päin ja aurinko on muuten noin korkealla tuolla vielä, vaikka kello tulee jopa 7.
Joo, ja polttaa. Tässä ei tarvitsisi olla kauaakaan, kun tulisi komea rusketus. Emme kyllä oikein rusketus, sitä nyt tulee ihan itsestä, ei sitä tarvi ottaa. Joo, tuolla tosiaan, tuolla on Yhdysvallat. Toisella puolella naapuri. Se kaupunki on saman niminen kaupunki kuin tämä. Joo. Se on muuten komea, kun se aurinko laskee tuonne tonne sillan taakse, jos tulee tähän silloin, siihen aikaan, kun aurinko laskee. Nyt tämä näyttää varmaan vähän mustalta, kun mä kuvaan päin aurinkoa, mutta älkää antako pienten asioiden haitata. Nautitaan komeasta ilta-auringosta. Joo, nyt mä lähden kotiin, nyt mä en pysähdy enää missään.